Joo, eli moro vaan. Täällä on taas Muntsa. Ja pelaillaan taas tätä Minecraftia. Elikkä tää olisi nyt tää 4. osa. Ja mä oon niinku suunnitellut, että tässä osassa me muutettais nyt sinne uuteen paikkaan tonne. Niin. Että me voitais nyt lähteä kaivaan sitten. Tänään nukutaan aluksi. Joo. Elikkä nyt mulla on texturepäkkiä mä oon vaihtanut. Mulla on nyt käytössä tämä SP-haksi, tai miksikään nyt ikinä haluttais sanoakaan sitä. Mut kumminkin tämä. Niin, mä tarvin tätä justiin tässä. Hakataan tosta nyt Joo, elikkä nyt toi on kaivettu. Toi eka seijosta. Elikkä pitäis vielä aika monta lisää. 3 vielä. Elikkä nyt lähdetään tonne suuntaan kaivaan. Joo. Ja mä voisin tännekin tähän ja sinun kohdalle. Mä voisin tännekin tähän kun mä teen sen tutoriaali niistä pistonovista. Niin mä voisin oikeastaan tähän. Mitähän tää näyttää? Ai niin, mulla ei oo tilanne ihan sama, kun en mä tarvi dirtteä. Niin, mä voisin tänne tehdä, kun mä tein tutoriaalin niistä pistonovista. Niin mä voisin tehdä siitä semmosen tänne. Mutta mä en pysty vielä tehdä sitä, koska mulla ei oo oikeastaan yhtään redstoneja ja muutenkin, niin mä en pysty oikein vielä tehdä sitä, et mä teen sen sitten kun mä pystyn. Ja mä voisin nääkin tulla kerään sitten kun tän mä voisin laittaa noihin dirttiä noihin. Tähän voisin laittaa dirttiä. Hakata nyt joka tästä. Ei vielä siinä olisi kyllä voinut olla. Tehdään nyt toi tosta. Sitäkään ei olisi kyllä tarvinnut tehdä, mutta joo, eli mä voisin muuten speedapata tän kohan nyt tästä
eteenpäin. Elikkä se olisi nyt niinku speed up. No niin, elikkä mä nyt sen teen valmiiksi. Elikkä voihan perse mä tipuin. Elikkä mä sain sen nyt valmiiksi. Mut mä tajusin justi, että mun ei ois viimeistä tarvinnut kaivaa, koska siitä kumminkin jatkuu nää tonne päin, että niin, että mä sen teen oikeastaan turhaa. Niin, mä voisin tämänkin speedapata, kun mä hakkaan tästä pois. Joo, eli mä nyt speedapaan tämänkin. Elikkä se olisi... Joo, elikkä mä sain tän nyt valmiiksi. Elikkä mä voisin nyt alkaa paikkaa, tai no ei paikkaa, mutta täyttää näitä kohtia, että tästä tulisi taas saane. Elikkä mä varmaan speedappaan tämänkin, koska muuten tästä videosta tulisi pari tuntia, kun mä näitä täyttelen. Ja elikkä se olisi nyt niinku uudestaan speed up. Joo, eli moro vaan taas. Eli mä sain nyt tän, mulle jäi näköjään 6 enää tätä dirttiä, että meni sille aika sopivasti, mutta mä voisin nyt aloittaa tätä taloa. Tästä aloitetaan vaikka. Aloitan tekemään vaan tälleen. Paljon mä etin tonne 2, eli teen tähänkin 2. Sitten 2, että tuossa mahtuu kulkeen tuossa reunoilla. Joo, siinä on 2. Olikohan mulla inventorissa lisää tää puuta? Mä en jaksa alkaa nyt kattoo. Toivottavasti on, koska mä en jaksa alkaa tekemään tästä semmoista videoa, että mä vaan hakkaan täällä niinku puuta. Otetaan tästä vähän vielä tänne. Onko? Joo, mulla on jonkun verran tätä. Mä veikkaan, että me ei saada tässä osassa vielä tätä valmiiksi, koska mulla taisi olla aluksi 2 täkkiä puuta, me voidaan saada justiin tää tehtyä. Silleen nää 2 kerrosta. Tai tää ei 2 kerrosta vaan. Meidän justiin saada tehtyä tää silleen, että nää tulee mut kattoo, me ei saada mitenkään tehtyä kaikki ikkunat ja kaikki. Niin se menee vielä aika kauan, että me saadaan tää valmiiksi. Ja mun pitää jättää vielä 2 puuta, koska mä en halua, että mulla on kyllä tonne jaksaa, tuolla on tikkujakin, että mä voin käyttää kyllä nää kaikki. Kun mä ajattelin, että mä en halua alkaa hakkaan kädellä tota puuta, kun siinä menee sitten niin helvetin kauan hakaa tästä.
No niin, mä en halua tippua tonne. Eikä nyt mä lahjoitkaan tästä tätä puuta. Haketaan tästä ja tästä. Mä oon näköjään aikaisemminkin hakannut. Hakataan vielä tästä. No ihan sama, vaikka ei saa sitä ylintä. No voisin hakata tästä tätä. No niin, nyt käy hakea noikin tuolta, et saatiin nyt samalla tätä hiekkaa. Elikkä mun pitää vissiin hakkaa kuinka paljon lisää vielä puuta. Kun yhdestä saa 4. Mulla olisi nyt 80. Paljonhan mä tarvii, että mä saan sitä 2 stäkkiä. Tai no kyllä mä tarvii vielä paljon enemmän. Elikkä 128 jaettuna 4. Mä tarvisin vielä yhden, että mä saan 2 stäkkiä. Mä hakkaan vaikka stäkkiin tätä rankaa, niin sitten me saadaan 4 stäkkiä puuta, niin me saadaan varmaan katoonkin silleen, vaikka silleen se kattookin valmiiksi. Vaikka mä en nyt sitä ala, mä teen tässä osassa varmaan vaan noin pohjat, koska mä en kerkeä tehdä mitään puuta, koska mulla on vähän kiire tänään. Mä tein vaan niinku teidän YouTuben katsojien takia tän. Että mä nyt vaikka teen noista planksia. Ja no mä sain ton verran, mä teen nyt. Oi perse, vähän en kuollut. No niin, nyt tässä. Mä nostan vaikka yhdellä vielä tätä. No vähän persen tässäkin meni. Mä teen nyt enää vaikka seinät tästä. Noin. Nyt tohon. Tää pitää olla symmetrinen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4. Sitten tohon. Tohon.
Meniköhän se nyt oikein? Kohta meni. Ja mä voisin nyt näillä puolilla tehdä kattoa sen verran kun riittää. Sitten mun pitää katsoa vähän kiveä, että mä saan portaita, että mä saan tehtyä katon. Mä en saa paljon yhtään tehtyä nyt tätä kattoa. Ei tästä lopullista kattoa tuu, mutta kumminkaan tätä. Mä alkaan nyt noin vielä tosta sitten. Laitetaan noin nyt vielä. Joo, elikkä nyt tää oli tämmönen vähän lyhyempi video, koska on vähän kiireitä nyt, niin ei tehdä pitempään. Elikkä me nähdään sitten ensi kerralla. Silloinkin, en tiedä tuleeko tutoriaaleja vai tätä, mut kumminkin niin, että se on niinku ensi kertaa, että moro.